Kun meidän podcast-työryhmä suunnitteli vierailijoita tähän podcastiin, niin kaikille oli selvää, että ehdottomasti mukaan täytyisi saada 2 herrasmiestä, joita me työryhmän kesken kutsuttiin nimellä Etelä-Pohjanmaan opiston Grand Old Men. Ajatus oli, että tekisimme molemmista omat jaksot, mutta sitten työryhmän päiden päällä syttyi hehkulampu, joka kirkasti ajatuksen. Olispa hienoa saada Grand Old Man kaksikko paikalle yhdessä. Hyvillä ideoilla on joskus tapana toteutua myös käytännössä, joten tänään Epod-podcastin vieraaksi istahtavat hyvät herrat Jukka Vihriälä ja Kyösti Nyyssälä. Oikein paljon tervetuloa teille molemmille. Kiitos. Kiitos. Minä olen Etelä-Pohjanmaan opiston luovan kirjoittamisen opettaja Päivi Sirkka, ja tässä jaksossa keskustellaan Jukan ja Kyöstin kanssa muun muassa grundtvigilaisesta pedagogiikasta, kansanopiston tulevaisuudesta, sivistyksen merkityksestä ja Jaakko Ilkkakin mainitaan. Meille täällä Etelä-Pohjanmaan opistossa te molemmat Jukka ja Kyösti olette oikeinkin tuttuja. Voi olla, että on niitäkin, joille te voisitte sanoa, että ettekö te tiedä kuka mä oon. Aloitetaan siis sillä, että kerrotte ihan lyhyesti ja omin sanoin, että kuka oot ja mitä teet täällä, eli mikä on oma yhteys Etelä-Pohjanmaan opistoon ja kansanopistoon ylipäätään. Jos vaikka Jukka sä aloittaisit. Jukka Vihriälä ja olen tämän Korpisaaren säätiön hallintoneuvoston puheenjohtaja vielä ja olen ollut tässä hallinnossa mukana vuodesta 1985, eli 40 vuotta on ollut mukana tässä kansanopistotoiminnassa. Tietenkin tulin valituksi tähän aikanaan tietenkin poliittisen kansanedustajana ollessa tähän tehtävään. Ja tämä on ollut erittäin mielenkiintoinen ja avartava näkemys suomalaiseen koulutusmaailmaan ja ennen kaikkea sivistykseen. Kyllä varmasti, ja pitkä kokemus Korpisaaren säätiön hallinnon puolesta ja varmasti myös tästä käytännön opiston elämästä. No mites Kyösti? Joo, ja vielä ehkä siitä, että Korpisaaren säätiöhän on Etelä-Pohjanmaan opiston ylläpitäjä. Ja mä oon tosiaan Kyösti Nyyssälä ja Etelä-Pohjanmaan opiston rehtorina toiminut vuodesta 2007 lähtien, eli pian tulee 20 vuotta. Ja se on ollut myös mielenkiintoista, todella mielenkiintoinen vaihe niin opiston kuin omassa elämässä. Ja sitten toimin myös Suomen kansanopistoyhdistyksen puheenjohtajana. Ja siitä kautta sitten näkee vähän, mitä valtakunnassa tapahtuu. No, teillä on varmasti mielessä jonkinlainen kansanopistoon liittyvä yksittäinen muisto, sellainen, joka nousee, jos ajattelette omaa aikaa ja kokemusta kansanopistossa, joko täällä Etelä-Pohjanmaan opistosta tai sitten kansanopistokentällä, niin haluaisitteko jakaa jonkun semmoisen yksittäisen hetken kohtaamisen, joka on jäänyt syystä tai toisesta mieleen erityisen voimakkaana? No, jos mietin omaa suhdetta kansanopistoon ja nimenomaan koko valtakunnallisesti ajatellen, niin en ole tietenkään itse ollut koskaan opiskelemassa yhdessäkään kansanopistossa, mutta isäni kävi Oriveden kansanopiston 30-luvulla ja Urho Kekkonen oli siellä opettajana ja siitä on lapsuudesta lähtien jäänyt mieli kansanopistosta ja tästä vapaasta sivistystyöstä. Ja silloin kun minut tuli valituksi tähän hallintoon mukaan, niin olin sivistysvaliokunnan jäsen eduskunnassa ja tietenkin vapaa sivistystyö ja kansanopistoliike tuli siellä esille kuin lainsäädäntöä. Mitä sitten tulee tämmöisiin kohtaamisiin, niin minusta on ollut tämän 40 vuoden aikana ihan niin kuin liikuttavaa ne kohtaamiset, kun täällä on tavattu alkuaikana varsinkin näitä toveripäiviä, kun täällä oli näitä entisiä opiskelijoita eri puolilta Etelä-Pohjanmaalta ja muualtakin ja ne kertoi tarinaansa siitä, että miten opisto on heitä kasvattanut ihmisenä ja nostanut ylös hyvin vaikeista olosuhteista. Muistan aina näitä. Ja sitten toinen tulee tietenkin nyt ihan tähän päivään liittyen, että kun täällä tapaa näitä maahanmuuttajia, jotka on täällä saanut niin kuin, minä sanon, kohtaamisen suomalaiseen sivistykseen ja oppimiseen ja miten tyytyväisiä maahanmuuttajia minäkin olen täällä tavannut. Silloin kun tätä opistorakennusta esimerkiksi maalattiin, niin maahanmuuttajat oli siinä maalaamassa kuinka monta vuotta siitä nyt. Mä sanon, että ne kuvaa sitä, että miten tärkeä paikka tämä opistomäki on niin monelle oppilaalle ollut. Kyllä.
Joo, mulla on yksi kokemus yhdestä hankkeesta. Oltiin puusepän alaan tutustumassa, niin yksi maahanmuuttaja-opiskelija halusi tehdä linnunpöntön ja lahjoittaa sen opiston puuhun, koska hänelle opiston mäki on ollut niin merkittävä paikka, että hän haluaa jättää jotakin itse tehtyä itsestänsä muistoksi. Että varmasti juuri näin. No miten Kyösti joo, kyllä tietenkin näin opettajana ja rehtorina kohtaamiset opiskelijoiden kanssa on kuitenkin niin kuin kaikkein merkityksellisintä. Ja kun nyt kysyttiin tavallaan sellaista henkilökohtaista muistoa, niin oma henkilökohtainen muisto liittyy 50-vuotispäivään, jolloin oli tuolla koko opiston pihan läpi meni sellainen opiskelijoiden kunniakuja ja sitten opiskelijat siinä huikkas kuka mitäkin silloin ja se jäi niin kuin muistojen syövereihin sellaisena hienona hetkenä, että sai sitä kunniakujaa pitkin kävellä sitten tuonne Liakkataloon. Ja hyvä esimerkki siitä yhteisöllisyydestä, mitä me aina opistolla korostetaan, että kuinka henkilökunta ja opiskelijat tekee yhdessä asioita. Niin hyvä konkreettinen esimerkki siitä. No vielä Kyösti kysyn sulta, kun sulla on myös kansanopisto-opiskelijana taustaa, niin onko jotakin, haluatko siitä lyhyesti kertoa? Kyllähän se varmasti vaikuttaa tähän, että ylipäätään on kansanopistossa, että mä oon ollut kansanopisto-opiskelijana 82-83 Korpilahdella Alkio-opistossa ja sillä tavallahan se oli hieno vuosi. Etenin sieltä sitten yliopisto-opintoihin niin kuin moni vastaava lukion jälkeen sinne ja sitä kautta sitten, no armeijakin siinä tuli toki käytyä, mutta niin sitten yliopisto-opiskelun pariin ja valtavasti sai kyllä erityisesti ensimmäisenä vuonna niin etenin niin kuin huomattavasti nopeammin kuin muut ja olin niin kuin kandivaiheessa 2 vuoden jälkeen että käytännössä se kansanopisto niin kuin vuoden ja sitten mulla oli sellainen valtava etuoikeus niin, että mulla oli 2 erittäin merkittävää kansanopistoliikkeen tällaista ajattelijaa ja vaikuttajaa ja filosofia. Mun ryhmän vastaava opettaja oli Aaro Harju, tohtori Aaro Harju, ja sitten filosofia-opettajana oli Seppo Niemelä, joka on sitten väitellyt sivistyksestä, kansanopistoista ja on tavallaan tällainen, Seppo Niemelä on toki edes mennyt, mutta oli tällainen auktoriteetti näissä asioissa. Ja sun kansanopistomatka on edennyt Korpilahdelta Korpisaareen. Joo, se aika hyvä. Vielä näistä kohtaamista sen takia, että se tekee kyllä tänäkin päivänä mielen hyväksi, kun tapaa vanhempia, joiden nyt sanotaan viimeisen 10 vuoden aikana ollut täällä nuoret ylioppilaana opiskelemassa lääketieteen tai oikeustieteen puolta. Ja ne kertoo, että he ovat ikuisesti kiitollisia, että heidän lapsensa tulivat tänne opiskelemaan. Ja nyt yksikin rouva kertoo, että hänellä on 2 tytärtä, jotka molemmat on eläinlääkäriä. Molemmat kävivät täällä ja pääsevät sen jälkeen jatkamaan. Tämä kuvaa vaan sitä, että miten tämä opiston maailma nostaa eteenpäin ja vie, niin kuin se on vienyt Kyöstiäkin. Joo, ja mikä hyöty siitä voi yksittäiselle opiskelijalle olla, mikä ikinä se tavoite sitten onkaan. No meille täällä kansanopistossa työtä tekeville ja toivottavasti myös meidän opiskelijoille kansanopisto on kauhean tuttu, mutta ehkä jos vähän avaisi sitä taustaa, että missä kaikkialla muualla kuin Suomessa kansanopistoja on, että onko niitä Pohjoismaissa vai jos mennään vähän niin kuin laajemmin tähän, mistä kansanopistossa on kyse. No mä ehkä voisin tuossa aloittaa, niin voisi lähteä Etelä-Pohjanmaan opiston perustajasta Niilo Liakasta, jonka pohjalainen osakunta lähetti Tanskaan Askovin kansanopistoon opiskelemaan opiston perustamista myös ja tanskalainen
liike ja tämä Grundtvig, hän on Tanskan kansallisfilosofi, vähän niin kuin Suomessa J.V. Snellman. Eikö se ollut myöskin piispaja? Kyllä, joo, pappi ja tällainen filosofi, pedagogi. Ja sitten se eteni Ruotsiin ja Tanskaan ja sitten viimeisenä Suomeen. Kyllähän kansanopistoja on sitten myös joissakin muissa maissa, muun muassa Pohjois-Saksassa on kansanopistoja ollut varmaan ihan yhtä kauan kuin Suomessakin. Ja tämä mainittu Niilo Liakka on kirjoittanut myös Brittein saarten näistä kolitseista jo silloin 1900-luvun alussa. Että kyllä siellä varmaan vähän niin kuin samantyylistä on. Ja samoin Amerikassa on tällaisia folkschooleja, jotka on aika paljon tällaiseen niin kuin kädentaitoihin ja sen tyyppisiin suuntautuneita. Ja sittenhän on nämä community collegeit, jotka on hyvin kansanopiston kaltaisia. Tällaisia hyvinkin suosittuja Yhdysvalloissa, yli 5 miljoonaa opiskelijaa siellä niissä, mutta eivät varsinaisesti kansanopistoja, mutta jakavat näitä samoja ajatuksia ja näin. Ja nythän on sitten uutuutena se, että kansanopistoja on perustettu 2 kappaletta Ukrainaan. Niin, että tämä käden taidothan oli myöskin tässä grundtvigilaisessa opistossa silloin, kun tämäkin on 134 vuotta sitten aloittanut toimintansa, niin erittäin merkittävänä käden taidot, jotka on, ja nimenomaan monet nämä vanhemmat, joita silloin tapasi jo edesmenneet opiskelijat, ne muisti, että he oppi tietyt käden taidot, mutta he oppi myöskin sivistyksen täällä kansanopistossa. Se on ollut heille niin kuin kaikista tärkeintä. Ja nyt tällä hetkellähän Suomessa kansanopistoja on se 74, eikö näin ole? Sehän on pudonnut jatkuvasti tämä määrä, mutta ja kun nekin jakaantuu sitten niin erilaisiin opistoihin, on näitä grundtvigilaisia opistoja, sitten on työväenopistoja, sitten on uskonnollisen pohjan olevia opistoja ja niin kuin monenlaista. Kyllä, tämä oli seuraava aihe tässä. Hyvä, että otit sen jo itse automaattisesti esille, että oli tarkoitus vähän vielä avata sitä, että minkälaisia erilaisia ihan täällä meillä Suomessa on, että miten ne jakautuu. Niin. Joo, ammattiyhdistysliikkeeseen kuuluvia on monet näistä työväen liiketaustaisista opistoista. Onhan Suomessa sitten työväen akatemia ja sitten on näitä poliittisia muita opistoja, Paasikivi-opisto ja se mainittu Alkio-opisto. Ja kristillisiä opistoja on sitten vähän erilaisiin niin kuin uskontokuntiin ja herätysliikkeisiin. Kyllä. Joo. Mutta islamilaista opistoahan Suomessa ei vielä ole. Niin, vielä ainakaan. Niin. Mitä on 20 vuoden päästä? No, puhutaan tässä myöhemmin vähän kansanopistojen tulevaisuudesta. Ei mennä ihan vielä siihen. Pysähdytään hetkeksi aikaa tähän grundtvigilaisuuteen. Eli kun puhuttiin, että minkälaisia erilaisia ideologisia taustoiltaan erilaisia opistoja on kristillistaustaisia, poliittisia taustoja. Mutta sitten meidän Etelä-Pohjanmaan opisto, missä me nyt ollaan, niin on grundtvigilaista. Ja se on puolueeton opisto siinä mielessä, ei myöskään kristillisiin eikä mihinkään poliittiseen järjestöön ole sitoutunut, vaan niin kuin mä olen sanonut, tämä grundtvigilainen opisto on tämän vapaan sivistystyön malliesimerkki siitä, että miten tätä vapaata sivistystyötä, miten se on suomalaista sivistystä kasvattanut ja ennen kaikkea ollut, jos ajatellaan koulutuksen sekä jo aikanaan kansakoulun ja sitten peruskoulun ja nykyisen koulujärjestelmän rinnalla, niin sehän on ollut semmoinen, joka on peittänyt näitä katvealueita, jo ne ihmiset, jotka ei ole pärjänneet tai saaneet opillista sivistystä riittävästi perusopetuksen kautta eikä lukio- ja ammatillisen koulutuksen kautta, niin tämä opisto on ollut näille erittäin tärkeä ja on myöskin sitä tänä päivänä. Mutta varsinkin silloin, sanotaan 100 vuotta sitten, miten merkittävä se on ollut. Silloin ei ollut koulujärjestelmä niin hyvä kuin se on tänä päivänä. No, jos pitäisi grundtvigilaisuus määritellä sellaiselle, joka ei tiedä ollenkaan, että mitä se tarkoittaa, niin miten te tiivistäisitte, mikä on grundtvigilaisen pedagogiikan ydin? No sehän niin kuin perinteisesti määritellään niin, että se perustuu elävään sanaan ja elävään vuorovaikutukseen. Nämä
kaksi asiaa, ja elävä sana tarkoittaa sitä, että niin kuin opitaan keskustelemalla, väittelemällä ja kuuntelemalla ja osallistumalla keskusteluun vahvistuu itsetunto ja itseluottamus, kun saa oman äänensä kuuluville. Ja siihen kytkeytyy sitten myös tämä yhteislaulu, jolla on erittäin suuri merkitys ollut ja merkitystä edelleen, mutta sillä tavalla nimenomaan sen oman itsen vahvistumisen ja itsetunnon niin kuin vahvistumisen näkökulmasta, koska kyllähän tänäkin päivänä niin kuin on ollut aina, että monet on arkoja ja epävarmoja, että kuka minä oikein olen. Ja sitten elävä vuorovaikutus taas tarkoittaa tämän päivän termein ehkä yhteisöllisyyttä, eli sitä, että opiskellaan yhdessä, opiskellaan ryhmässä, ryhmät kohtaa keskenään, opiskelijat erilaisista lähtökohdista kohtaavat toisiaan, niin kuin täällä Etelä-Pohjanmaan opistossakin on 30 kansallisuutta täällä Ilmajoen kampuksella ja Kauhajoella vastaavalla tavalla, niin se kohtaaminen on siinä tärkeää. Opitaan toinen toiselta, ei yksistään niin kuin oppitunnilla olemalla, vaan vuorovaikutuksessa toisten kanssa. Kyllä se on ainakin näin opettajan näkökulmasta, kun on monenlaista ryhmää täällä itse opettanut, niin se on aina, mikä on aluksi kaikille opiskelijoille, niin maahanmuuttajataustaisille kuin suomalaisillekin se, että täällä opiskelijat ja opettajat on aika lailla niin kuin samalla tasolla, että ei katsota opettajaa sinne, vaan ollaan niin kuin näin, ja se keskustelevuus, että se on myös sellainen asia, mikä pitää ehkä vähän opettaa opiskelijoille ensin, että ei opettaja ole aina se, joka sanoo, että miten asia on, ja opettaja on aina, joka tietää parhaiten, vaan se, että joskus se vastaus löytyy sieltä opiskelijoiden keskuudesta, mutta se on semmoinen taito, mikä pitää vähän niin kuin sisään ajaa, kun kansanopiston oven avaa ja päättää täällä opiskella, että näin täällä opitaan. Ja minusta se on erittäin tärkeää, että tämä on internaatti kuitenkin, joka pitää aina muistaa, että tämä kasvattaa sitä yhteisöllisyyttä ja se kasvattaa sen kansanopistohengen. Ja minusta kyllä varmaan tänä päivänä, niin kuin se oli jo aikanaan, mutta nyt varsinkin, niin tämä opisto on suvaitsevainen, joka kasvattaa ja joustava, joka suhteessa myöskin opiskelijoiden nähden. Ja mitä Kyösti tuossa sanoi, niin ihan samaa mieltä, että kyllähän tämä on, jos joku, niin tämä kasvattaa ihmistä ihmisenä. Kyllä se sellainen kokonaispersoonallisuuden kehittyminen, että sitä on pidettävä niin kuin jatkuvasti yllä ja aivan niin kuin sanoit, että se ei niin kuin itsestään säily, vaan sitä on aina niin kuin uusinnettava sitä ja tuotava joka vuosi tavallaan esiin, että ei mennä liikaa sinne sellaisen niin kuin voisi sanoa niin kuin normikoulupedagogiikan puolelle. Jos peilataan vähän historiaa ja tätä päivää, niin mitä ajattelette, mikä oli se tarve, mihin kansanopistot aikanaan vastasi ja mikä se tarve tänä päivänä on vuonna 2026? Kyllähän se tarve silloin, kun kansanopistot syntyi, ajattelee mikä tilanne Suomessa ja mikä Tanskassa oli ja Pohjoismaissa ja kaikkialla, niin kyllä tarve oli nimenomaan kehittää omaa kansallisuutta, omaa kulttuuria ja sivistystä. Kyllähän se oli valtavan suuri tarve silloin koko koulujärjestelmää uudistettiin, syntyi ja tuli kansakoululaitos ja kaikki. Ja samaan aikaan sitten kansanopistot lähti jo aikaisemmin liikkeelle. Että se on ollut erittäin suuri tarve silloin. Ja minusta tuntuu, että tänä päivänä, vaikka nyt koulujärjestelmä on ihan toinen kuin se oli 130 vuotta sitten, nythän sen tarve on vasta tässä suuressa murroksessa, mikä sekä meillä että koko kansainvälisesti on, niin jos nyt tarvitaan juuri tämmöistä koulujärjestelmää tai sivistysjärjestelmää, mä sanoisin näin, sivistysjärjestelmää, joka ottaa ne ihmiset huostaansa, jotka muuten eivät pääse yhteiskunnassa eteenpäin. Tämä kasvattaa ihmistä ihmisenä, niin kuin mä sanon, tämä koko koulujärjestelmä. Ja nyt varsinkin, kun ajatellaan suomalaistakin yhteiskuntaa, kun meillä
ikärakenne muuttuu näin voimakkaasti ja meitä ikäihmisiä, vanhuksia on ihan riittävästi ja nuoria on vähän. Ja nyt tämä maahanmuutto, se on välttämätöntä. Meidän täytyy saada uusia ihmisiä Suomeen, jotka tekee myöskin työtä ja integroituu suomalaiseen yhteiskuntaan. Ja mikä on parempi siihen kuin tämä koko kansanopistoliike kaikkine sivuhaaroineen? Kyllä. Joo, ja silloin varmaan alkuvaiheessa niin kansanopistohan oli väylä opinnoissa eteenpäin, kun ei ollut maaseudulla lukioita, ei ollut ammatillista koulutusta. Erityisesti maaseudun nuorillehan tämä oli lähes ainoa tapa edetä opinnoissaan. Ja sitten vähän myöhemmin tuli tavallaan työväenluokan nuoret ja ylipäätään heikommasta sosiaalista taustasta tulevien nuorten väyläksi. Ja kyllä varmasti, niin kuin jos ajattelee tänä päivänä, niin edelleen on tyypillinen lukuhan on se, että kymmeniä tuhansia nuoria jää ilman korkeakoulupaikkaa esimerkiksi. Ja monta vuotta saatetaan sitä paikkaa hakea ja kansanopisto täyttää sen kohdan muun muassa. No miten te ajattelette, jos mennään tuon Grundtvig-laisuuteen vielä, miten ne Grundtvigin ajatukset mielestänne näkyy tämän päivän Etelä-Pohjanmaan opistossa? Kyllä, ne näkyy monella tapaa, että ihan esimerkiksi sellaisena, että kuinka me niin kuin kohdataan toiset ihmiset, me nähdään ja huomataan ja se on niin kuin meidän kulttuuria tervehtiä ja ikään kuin huomioida kaikki, jotka tässä opistoyhteisössä on. Tällaiset ilmaisuaineet, tälläkin hetkellä musikaalia harjoitellaan tuolla Korpisaarisalissa. Se on yksi sellainen merkki, joka kuvastaa sitä, että halutaan niin kuin vahvistaa sitä niin kuin itsetuntemusta, itseluottamusta. Me kokeillaan erilaisia keinoja oppimisessa. Tietenkin tämä sisäoppilaitosmuotoisuus, mihinkä jo aiemmin viitattiin, se on tosi tärkeää, että kasvetaan myös tavallaan sellaisena velvollisuuden tuntoisina ihmisinä, että mulla on velvollisuus hoitaa oma osani tässä opistoyhteisössä. Niinhän sitä sanotaan myös, että opistoyhteisö on pienoisyhteiskunta. Että sillä tavalla kantaa sitä vastuuta omalta osaltaan. Ja tuohon vielä näihin, kun tänne tulee tänne opiston mäelle ja täällä tapaa näitä opiskelijoita, minä olen tämän 40 vuoden aikana tottunut siihen, että jos mä menen johonkin ammattikouluun tai minä menen oppikouluun, niin ei siellä opiskelijat tervehdi. Mutta kun mä tuun tänne, tuosta kun mä kävelen, niin lähes poikkeuksetta ja ennen kaikkea nyt nämä maahanmuuttajaopiskelijat, niin ne tervehtii. Ja minusta se tekee niin kuin aivan hienon vaikutuksen. Siinäkin se yhteisöllisyys, että vieraan henkilö tulee tänne, niin se tervehditään. Varmaan kukaan ei minua edes tunne, mutta siitä huolimatta ne tervehtii. Mutta se kuvaa niin jotenkin tätä opiston mäkeä. Se on tosi hyvä esimerkki. Minulla on samanlainen tuoreeltaan tämän viikon maanantailta. Meille tuli tänne 4 lukiolaista täksi viikoksi, jonka Oppilaköysverkoston korkeakouluviikko. Ja he oli ollut puoli tuntia, käveltiin tässä opistonmäellä. He oli huomannut tämän, että täällä kaikki tervehtii toisia. He oli uusia opiskelijoita, nuoria, 17-vuotiaita, huomannut tämän saman, että kaikki tervehtii. Ja sanoin heille, että tehkää te samoin tämän koko viikon ajan, että olette osa tätä yhteisöä. Että se oli niin kuin aivan täsmälleen se sama huomio, minkä sä Jukka sanoit. No onko teillä joku ajatus tai toive, että mitä ehkä muut oppilaitokset koulutuskentällä vois huomioida, ottaa opiksi, hyödyntää tästä kansanopiston pedagogiikasta, Grundtviglaisuudesta, jotakin sellaista, mitä toivoisitte, että voisi täältä jakaa laajemmin? No tietenkin kun on ollut muissakin oppilaitosmuodoissa, ammatillisessa koulutuksessa ja lukiossa, niin kyllä se sellainen
kohtaaminen on toisen tyyppistä täällä kansanopistossa. Ja mä kyllä sanoisin niin, että muidenkin oppilaitosmuotojen kannattaisi painottaa sitä opiskelijoiden henkilökohtaista tuntemista ja kohtaamista ja ikään kuin pysähtymistä ja läsnäoloa ja tämän tyyppisiä arvoja, jotka täällä onneksi edelleen aika hyvin on esillä. On ihan samaa mieltä, mitä Kyösti totesi, mutta tietenkin tämä maailma on muuttunut nyt kaikissa oppilaitoksissa niin paljon, kun tämä sosiaalinen media tunnu sinne mukaan. Sehän näkyy täälläkin. Ja se vie tämän kohtaamisenkin niin eri tasolle, mitä se on aikaisemmin ollut. Siitä ei päästä mihinkään. Sehän on muuttunut. Kun ajattelee itse omaa opiskeluaikaa aikanaan kansakoulussa ja oppikoulussa ja sitten yliopistossa ja muuta. Ja silloin se yhteisöllisyys, se 50 vuotta, 60 vuotta sitten se oli ihan toisenlaista kuin se on tänä päivänä. Nyt tämä kännykkä tekee ja sosiaalinen media on muuttanut kokonaan tämän yhteisöllisyyden. Jos täältä tämän kohtaamisen voisi viedä näihin peruskouluun ja myöskin oppikouluun ja ammattikouluun, niin se olisi ihan toisenlainen tilanne. Ja varmasti niiltä monelta ongelmalta vältyttäisiin, mitä nyt näissä oppiyksiköissä tänä päivänä on. Niin peruskoulussa kuin sitten lukioissa ja aivan samaten ammatillisessa oppilaitoksessa. Kyllä ja varmasti se kasvokkain kohtaamisen merkitys korostuu, koska sosiaalisen median vaikutus on niin voimakas, niin sitten kun on mahdollista olla ja tehdä yhdessä ja kohdata, niin se merkitys on niin kuin entistä arvokkaampaa tänä aikana. Jos mennään tässä haastattelun tai keskustelun lopussa niin vähän tuohon kansanopiston tulevaisuuteen, niin mitkä teidän mielestä voisi olla suurimpia haasteita, jotka kansanopistot tulevaisuudessa kohtaa? Kansanopistoilla on aina ollut haasteita, koska tämä on niin kuin kansasta lähtevää sivistystyötä, niin kuin nimensä mukaisestikin, eikä valtion tai jonkun muun julkisen tahon järjestämää, vaan säätiökin perustuu kansalaisyhteiskuntaan ja kansalaisliikkeisiin, joka tätä Etelä-Pohjanmaan opistoa ylläpitää, että se on ainakin sellainen kysymys, että se yhteys niihin ihmisiin ja opiskelijoihin, joille ne julkiset koulutuspalvelut on liian vaikeasti saavutettavissa, niin että heitä kyettäisiin auttamaan omalla opinpolulla, niin kyllä mä luulen, että sitä väkeä tulee maailman sivu riittämään. Joo. Jos tähän vielä jatkan, niin kun näiden syrjäytyneiden nuorten määrä kasvaa jatkuvasti, vaikka väkiluku pienenee, niin suhteessa niiden osuus aina kasvaa. Ja mikä on parempi järjestelmä sitten niin kuin tähän yhteiskuntaan sitoutua, niin on saada oppia ja tietotaitoja niin kansanopistossa, joko on joustava, joka pystyy myöskin aina mukautumaan jokaiseen tilanteeseen, mitä tarvitaan uusia mahdollisuuksia. Että kyllähän tämä aikamoinen ongelma on, ja kyllä täällä on varmasti moni nuori saanut niin kuin uuden elämän myöskin siihen. Voisin sanoa jopa, että mielenterveysongelmienkin kautta kamppaileva nuori, kun se pääsee kansanopistoon, niin se voi täällä niin kuin kasvaa uudelleen ja löytää uuden polun elämälleen. Kyllä, ja kyllähän se korostuu myös niissä opiskelijapalautteissa ihan lukuvuoden lopulla, mutta myös pitkin vuotta, aivan, että mitä opiskelijat tästä saa. Vähän jo vastasittekin tuohon tulevaisuuden haasteisiin ja kansanopiston rooliin, mutta onko vielä jotakin semmoista, mikä voisi olla kansanopiston rooli vaikka 20 vuoden päästä, jos puhutaan nyt tästä Suomen maasta, jossa ollaan, niin voisiko olla jotakin uutta vielä tulossa, mihin kansanopisto voisi tarttua? Kouluja lakkaa eri puolilta maata, kun väestömuutoksia tapahtuu, niin kansanopisto voi olla se viimeinen asema, jossa valot säilyy ja tarjota erilaisia sivistyspalveluita. Aivan samaa mieltä, että juuri näin on. Tämä rakennemuutos on niin voimakas, jos me ajatellaan nyt 2040kin yksistään Etelä-Pohjanmaan maakunnan, tämän oman maakunnan väkiluku putoaa noin 18 000.
mitä se merkitsee sitten myöskin oppilaitoksille, miten paljon tarvitaan kouluja, minkälaisia kouluja tarvitaan sen jälkeen ja miten paljon tulee sitten näitä maahanmuuttajia. Eihän se virta pysähdy suinkaan, ottaen huomioon tämänkin päivän maailman tilanteen, niin mitä voi tapahtua. Ja kuitenkin tarvitaan sitten yksiköitä, joka voisi koulutusta, sivistystä jakaa. Ja minusta se sivistys on, ja kulttuurin, suomalaisen kulttuurin ylläpitäminen, se on myöskin kansanopistoliikkeen keskeinen tehtävä myöskin 20 vuoden kuluttua. Kyllähän se on tämä suomalaisuus ja se kulttuuri, mitä tähän liittyy, niin mikä paremmin voi siitä huolta kantaa kuin kansanopistoliike. Uskotaan ja toivotaan, että kansanopistoilla on 10 ja 20 ja useiden 10 vuosien päästä hyvä, loistava tulevaisuus. Ja Etelä-Pohjanmaan opisto täällä Korpisaaren mäellä on ja pysyy. Mulla on aina ollut tapana, kun on mahdollista, niin mulla on kirjo mukana. Ja mä luen pienen katkelman Impi Sirkan, mieheni sukulaisen kirjoittamasta Vallilan vaari-kirjasta. Tämä kertoo kansanopistojohtaja Otto Ville Sirkan elämäntyöstä Suolahden opistolla. Ja tähän liittyen vielä yksi kysymys on teille tulossa, mutta pieni katkelma ensin kansanopistoaiheisesta kirjasta. Hyvää nuorisoa on tullut opistoon. Raittiusharrastus on niin vireätä. Siellä on sellaisia maanviljelijöitä, jotka ovat malliksi muillekin seuduille. Hänen perheensä on niin opiston käyneitä, että jo tähän mennessä on isä ja 6 lasta, etten sanoisi liian vähän, sekä 2 miniää jo opistomme oppilaina ollut. Eikö se olekin komeaa? Ja se kysymys, Kyösti, sä aika monesti kevätjuhlassa sanot opiskelijoille, että te olette nyt kansanopiston käyneitä. Niin mitä se tarkoittaa tänä päivänä olla kansanopiston käynyt? No sen, että käy kansanopiston. Mitä se sisältää? Mitä merkityksiä se pitää sisällään? Kyllähän se ajatus on siinä Erno Paasilinnan hieno ajatus, niin, että kansanopistosta valmistuu kansanopiston käyneitä, niin että se näkyisi ihmisessä sellaisena ikään kuin kaikkien potentiaalien hyödyntäjänä, mikä hänestä itsestään löytyy. Jukka viittasi kulttuuriin, yhtä lailla yhteiskunnallinen aktiivisuus, pitää huolta terveydestä, liikunnasta, hoitaa oman osansa asuinyhteisönsä elämässä ja kaikkea sellaista, että aktiivisia ihmisiä ja kansalaisia. Niin kyllä kansanopisto kasvattaa ihmistä. Se kasvattaa myöskin sekä sivistykseen, kulttuuriin ja suomalaisuuteen. Eli edelleenkin voi sanoa, että on komiaa olla kansanopiston käynyt, niin kuin tuossa kirjassa mainittiin. Mulla on tähän loppuun teille, tähän ette saanut valmistautua etukäteen, ollaan keskustelun ihan lopussa, mutta mulla on teille 5 sanaa. Ja toivon, että reagoitte ensimmäisellä mieleen tulevalla sanalla. Mä sanon aina 1 sanan kerrallaan, jos vaikka Jukka aina aloittaa ja Kyösti sitten jatkaa, niin mitä tulee mieleen? Yhteisöllisyys. Vahvuus. Yhteinen ateria. Jaakko Ilkka. Talonpoika. Oman ladun kulkija. Sivistys. Tärkeä. Jokaiselle mahdollisuus. Mettäpöyröö. Eteläpohjalaisuus. Mahdollisuus. Viimeinen sana, Etelä-Pohjanmaan opisto. Upea opisto. Pitkä tarina. Oikein paljon kiitoksia Jukka Vihriälä ja Kyösti Nyyssölä tästä yhteisestä keskustelusta. Kiitos. Kiitos.